siinä mukana. 28 Jani Oranen Kurko Racing, 6 Black Peter Crazy Racing ja 22 Corleone Team Lapis. Ja missä Corleonea edes ole, eli näiden autojen yhdessä tarvitaan jakso 1 kierros. Ainoa siinä sen verran paikanjakoa, lähtöryhdun jakoa tai jakoa 3 kierrosta. Tulee ihan Black Pete ja Oranen. Sitten pojat katsoo, että kumpi saa sen paremman lähtöruudun. Semifinaaliin molemmat sinne menee. Kaksi vetari ja 1 leidien erä. Sen jälkeen pidetään päivän toinen radanhoitotauko ja se onkin se viimeinen tauko. Eikö vaan. Siellä tietysti ennen palkintofinaaleja edelleenkin se tauko niin kuin aina perinteisesti, eli ennen tuota kartaa niin B-finaalia. Ja nyt on sitten Oranen ykköspaikalla. Nyt oikein jo Crazy Racingin paja on onnistunut takomaan. Kaluun